Internetissä tieto lisääntyy kaosmaisesti. Miten yrityksesi löytyy tästä informaatiotulvasta? Voiko ihmisten käyttäytymistä siellä ohjailla? Ei riitä, että yritykselläsi on hienot ja toimivat nettisivut, jos niitä ei kukaan löydä. Pahimmassa tapauksessa kuluttajat päätyvät kilpailijasi sivuille vain sen takia, että ne löytyvät nopeammin. Sellainen syö miestä ja tulosta. Internet on kuluttajille tärkein tiedonhakukanava. Jos et löydy hakukoneen 3 ensimmäisen tuloksen joukosta, 20% kävijöistä ei löydä yritystäsi. Jos et löydy vähintään 3 ensimmäiseltä sivulta, kukaan ei löydä yritystäsi. Internetistä on tulossa tärkein markkinointikanava. Maailmalla tähän on herätty, mutta miksi Suomessa yhä nukutaan? Mainos- ja mediatoimistot eivät ole erikoistuneet hakukonemarkkinointiin. Ne keskittyvät enemmän asiakkaan panostuksien kasvattamiseen kuin tuloksien tekemiseen. Mitä haluaisitte, että asiakas tekee kotisivuillanne? Ei riitä, että saat asiakkaan kotisivuillenne, jos se ei johda kauppaan. Tähän on olemassa helppo ratkaisu. Hakukonemarkkinoinnin keinoilla sivuillesi ohjautuu enemmän ihmisiä, ja kun saat enemmän tietoa kävijöistä, teet myös enemmän kauppaa. Kotisivujasi pystytään muokkaamaan tietojen pohjalta paremmin asiakkaittesi tarpeita vastaamaan. Toimintamme perustuu vain tuloksiesi kasvuun, muusta et maksa. Hakukonemarkkinointi on tutkitusti tehokkain ja helpoin tapa pyydystää verkolla asiakkaita. Katso lisää